kaikkia 19 sekunnin pintaa juoksevia koiria kaikki tässä lähdössä. Ihan liikkeellä. Kopia oikeaa. Hyvä startin saa ulkoa numero 3 Bruna ja sisältä numero 1 Isadorasin ulkopuolella numero 2 Emigran. Rinnalla on Bruna, 3 rinnan mennään Isadora ensimmäisenä. Toisena siellä Emigrant ja Bruna. Loppusuorittuva Isadora johtaa sisältä yrittää Emigrant ohitusta, kolmantena Bruna. Ja tasaista maalista ja ensimmäisenä maalista Isadora, toisena Emigrant ja kolmantena Bruna. Aika tasainen kissi.